No niin, Kimi, nyt on ensimmäinen tosikoitos takana. Miltä tuntuu? No ihan mukavalta, että ei mitään suurempia ongelmia. Aluksi ekas harjoituksessa oli vähän jarrujenkaan, mutta kyllä se siinä. Oletko suorastaan yllättynyt, että teidän molemmat autot meni näin lujaan? No en oikeastaan, että koko niin kuin talvitesti on mennyt ihan hyvin. Mutta kyllä näyttää nyt ainakin. Sä et ole kuulemma aikaisemmin käynyt edes katsojana Formula 1-kisoissa. Miltä tämä sirkus nyt on tässä pari päivän jälkeen näyttänyt? No en mä tiedä, ei se niin kummosempaa. Että aika samanlaista ainakin ajohommat kuin testeissäkin. Että katsotaan nyt, mitä huomenna tapahtuu. Niin minkälaisia tavoitteita sä tuohon aika-ajoon tämän perusteella asetat? No olisi se hyvä olla 10 joukossa, mutta katsotaan. Meillä oli pieniä ongelmia tuossa uusin renkaalla aina, että saadaan niistä päästä eroon, niin eikä se mene paljon lujempaa taas. Joukossa on tänä vuonna muitakin ensikertalaisia. Oletko tarkkaillut yhtään heidän menoa ja onko heidän päänahkansa ykköstavoitteena? No ei ole, että eikä se oma tiimikaveri, että pitäisi päästä tasoihin tai nopeammin, että katsotaan. Hyvä, onnea matkaa. Kiitos. Erinomaisen nopea aika. Ilmeisesti tämä toinen sessio korvasi aika hyvin tuon ensimmäisen session epäonnistumisen. No ihan hyvin, mutta mulla oli vähän ruuhkaa tuossa nopeammalla kierroksella, että olisi se voinut mennä paremmin, ettei se ollut ihan mitään huippukierroksilla. Onko kuitenkin nyt nuo tekniset elektroniikka-ongelmat voitettu, tuntuuko siltä? No ainakin nyt, että toivotaan nyt, että se toimii aika jossain. Minkälaisia toiveita sulla tuohon aikaan jo on tämän aamun perusteella? No en mä tiedä edes monessa mä nyt olin, mutta on toivottavasti 10 joukkoa. Mitä toivotaan? Kiitos Kimi ja rutkasti onnea. Kyllä, ja jännitys kohoaa tietysti etenkin Melbournessa. Siellä meillä on Tomi Tuomisen vierana, kukas muu kuin suomalaiskometta Kimi Räikkö. Kiitoksia Sassa ja oikein hyvää sunnuntaiaamua kaikille teille sinne Suomeen ja tervetuloa seuraamaan vuoden ensimmäistä Formula 1 Grand Prix-kilpailua tänne Australian Melbourne radalle. Tässä vieressä kävelee suomalainen formula-sensaatio, jos näin voidaan sanoa. Kimi, sanotaan nyt hyvää huomenta, vaikka täällä on jo päivä pitkällä täällä Melbournen puolella. Kiitos. Mites Kimi, tämän päivän kilpailu, millä miettelee eilen 13 lähtöruutu aika kohdallaan? No, olisi se voinut paremmin mennä, mutta katsotaan nyt, että ei ole oikein mitään odotuksia. Toivotaan, että päästään maaliin, niin voi olla ihan mikä vaan sijoitus sen jälkeen. Tässä aiemmin sun, ennen kuin tänne tultiin Melbourneen, niin melko lailla spekuloitiin tätä sinun tilannettasi todella paljon, että ei ole kokemusta ja muuta. Onko nyt millainen fiilis tästä asiasta, kun on tullut todistettua, ajettu ilman virheitä ja 13 ruutu, mikä ei ole mikään huonompi tulos? No ei mulla oikeastaan mitään erilaista, että kun en mä niitä murhehtanut aikaisemminkaan, niin että ei mulla ole mitään väliä. Että se on ihan hyvä, ettei ne uskoakin tämän jälkeen vähän. Mä tiedän, että sä vihaat häviämistä ja nyt paras mittari, mitä sulla on, niin on tallikaveri Nick Heidfeld, joka jäi vielä eilen vapaissa harjoituksissa taakse, mutta nyt otti hiukan paremman lähtöruudun. Sano, kismittääkö se kuitenkin vähän? No totta kai, että mä olin sitä nopeampi vielä ennen aikaa, mutta meillä oli vähän, ei ollut ihan setup kohdallaan tuohon kisaan. Tai aika ajoin, niin siinä hävittiin vähän, mutta katsotaan nyt mitä kisassa tapahtuu. Eikä se nyt ekas kisassa haittaa, jos on vähän hitaampikin. Mites sulla ainakin kerroit tuossa, että auto aliohjasi ja sitten se vähän yliohjasi. Oletko se semmonen kuljettaja, joka hakee neutraalia balanssia autonsa? Joo, et eikä se yleensä ole kaikista nopea ja sitten oli vähän ruuhkaakin vielä viimeisen nopeammalla kierroksella, että sekin hinasti, mutta ei se nyt ollut loppupeleissä mikään ihan huono. Kaikkia televisiokatsojia tietysti kiinnostaa nämä taktiset kuviot, niin kuin sanotaan Formula 1:ssä. Nyt puhutaan paljon näistä renkaista, niiden pehmyydestä. Tarkoittaako tämä nyt sitä, kun ajetaan pehmeimmillä renkailla, että tulee myös enemmän varikkopysähdyksiä? No en mä usko, mutta ei mulla oikein itsekään vielä taktiikasta tietoa, niin ei pysty sanoa mitään. Ei ole tietoa tai sitten et kerro Formula 1 tyyliin. Kimi, tsemppiä. Sen verran vielä muuten ensimmäinen mutka. Siinä on ympärillä suurin piirtein saman verran autoja kuin on takanakin. Sano, jännittääkö sinne meneminen? No ei oikeastaan, etteikö se mene ihan hyvin. Aika tiukka paikka, luuletko, että osa oikaisee siitä ja mutkan suoraksi? No voisin käydä niinkin, mutta sen näkee sitten. Ei muuta kuin usvaa putkeen ja näytä kilpailussakin, mistä se suomalainen sen tarpeensa tekee. All right. Näin Kimi Räikkönen ja takaisin sinne Sassalle ja hetken kulttua nähdään sitten Kimi kypärä päässä ja ajohaalarit päällä. Kyseessä on siis vuoden ensimmäinen GP-startti. Näin on. Kimi, ihan nopeasti warm-upi takana. Miten meni? No ihan suht hyvin, että ei mitään ole suurempi. Oliko teillä jäänyt paljon töitä tehtäväksi tähän lämmittelyajoon? No tietenkin kisaa varten sääntöjä, mutta
Tuntuuko kuitenkin, että kaikki oikeat säädöt löytyy? No, kutakuinkin, mutta katsotaan nyt, mitä kyseessä tapahtuu. Päivän suomalaissankari oli siis Kimi Räikkönen. Tavoitimme Räikkösen heti kilpailun jälkeen hotellista. Startti oli aika huono sinänsä, mutta ehkä ensi kerran menee paremmin. Sulla oli hirmuisen hyvännäköisiä ohitustilanteitakin, niistä sai varmasti mielihyvää. Joo, että on se kiva, kun kaikki aina sanoo, että ei pysty ohittamaan, mutta kyllä se ihan hyvin pystyy ohittamaan näköjään. No millainen kokemus Formula 1-kilpailu on? Yksi kisa hienosti takana. No, en mä tiedä, ei se loppujen lopuksi ole niin hirveästi erilainen kuin mikä muu on. Se on tietenkin paljon enemmän ihmisiä ja se on paljon pidempi, mutta aika lailla mitä mä odotinkin, että on se hieno kokemus. Sitten Kimi. Räikkönen ylitti kilpailuviikonloppuna kaikki odotukset. Sen sijaan, että hän olisi ajanut epävarmasti niin kuin moni kuvitteli, niin juniori paukutti pöytään tasaisia kierrosaikoja ilman minkäänlaisia virheitä. Sauberin niin sanotuista peltitöistä piti huolen Nick Heidfeld, jonka käsistä auto karkasi vapaissa harjoituksissa pariinkin otteeseen. Vapaiden harjoitusten kahdeksas sija sai monen katsojen odottamaan superyllätystä aika-ajoista. Ihan superyllätystä ei kuitenkaan tullut, mutta silti 13 tila on enemmän kuin moni uskalsi edes toivoa. Räikkösen vauhti kestää siis täyden vertailun maailmanmestaruussarjan muiden pilottien kanssa. Ovatko paineet helpottaneet onnistuneen debyytin jälkeen? No ei mulla oikeastaan mitään erilaista, että kun en mä niitä murhehtinut aikaisemminkaan, niin ei mulla mitään väliä. Että se on ihan hyvä, ettei ne uskoakin tämän jälkeen vähän. Sauberin leirissä voidaan olla enemmän kuin tyytyväisiä nuorten kuljettajien panokseen. Protestinkärryisten jälkitunnelmien seurauksena Oliver Panis sai 25 sekunnin rangaistuksen keltaisen lipun aikana suoritetusta ohituksesta, ja näin Nick Heidfeldille tarjottiin neljäs tila, ja Sauberin menestyksen täydensi Kimi Räikkösen loistava ajo, joka tuotti 21-vuotiaalle suomalaiselle hänen ensimmäisessä Grand Prixissään kuudennen tilan ja uran ensimmäisen maailmanmestaruuspisteen. Niin sä pääsit siellä oikein komeasti ohittelemaankin Formula 1-autolla. Miltä se tuntui? No ei se ollut se erilaisempaa kuin muilla mulla autolla. Miten teidän varikkopysähdys ja taktiikka muuten toimi? No ihan hyvin, että siinä mä nyt itse asiassa hävisin loppupeleissä sen yhden paikan. Ja se oli vähän sen varikkopysähdyksenkin jälkeen, että auto ei ollut ihan niin hyvä ja se puski aika paljon sen jälkeen, mutta ei mitään suurempia ongelmia ollut. Toivoitko siinä viimeisten kierrosten aikana vielä, että joku keskeyttää edeltä? Joo, no kyllä mä olin odottamassa, että olisi voinut olla enemmänkin kierroksia, että joltain olisi ajanut vehkeä tai olisi kiinni saanut jonkun.